Tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Tässä videossa me laitetaan loppuun tämä meidän studiohuone, sisustetaan ja vähän fiksaillaan ja niin poispäin. Ja nyt tuli meidän huonekaluja. No niin, tällainen paketti tuli tähän meidän ovelle. Mä en yhtään tiedä mitä täällä kaikkea on. Niin Rita teki tän tilauksen siis nyt tai siis Rita niinku tilaa tän lopulta. Niin mä kysyin äsken Ritalta, että Iisak, mitä sä ulkona teet? Niin mä kysyin äsken Ritalta, että mitä tuolla on. Rita sanoi, että se ei todellakaan muista. Täällä on ainakin peilejä. Mitä? Onks tää se iso peili? Oho, Rita, tää on paljon isompi mitä me ajateltiin. Tää on 110. Tää menee tohon tosi hyvin. Siis tää on ihan jäätävän kokoinen. Verhotangot tuli, okei. Okay. Jännittää. Täällä on Iisakille peittoja tyyny uudet. Okei, nyt tuli Ikeasta siis tilaus. Iso pyöreä peili, joka me sittenkin laitetaan tähän eteiseen näillä näkymin. Ja tuo peili saadaan laittaa makuuhuoneeseen tai studiohuoneeseen. Mutta tämä on se pääkohta. Tämä ihan jäätävän kokoinen peili. Tää oli 190 senttiä pitkä ja olikohan... Olikohan tää... Mitenköhän leveä tää oli? 75. Joo. Ja mä voidaan kohta näyttää, että mihin kohti me ollaan ajateltu tää peili laittaa. Tällä on täydellinen paikka. Ja okei, meidän matto tuli tänne meidän työhuoneeseen. Se on nyt tässä. Nyt meidän pitäisi varmaan siivota toi huone, että me saadaan laitettua se sinne. Tää pitää ottaa tästä pois, tähän peili. Sellaista. Katsotaan minkälainen tästä tulee. Vähän matala, mutta vähän vielä siinä. Pysyyköhän sillä näillä ruveilla? Tuo vähän avaruutta kyllä tänne. Ihan sikaa. Ensimmäinen lamppu, minkä on itse ikinä asentanut kattoon. Piti katsoa vähän ohjevideo, että miten nuo kaikki liittimet laitetaan oikein, ei tuu sähköiskuun YMS. Ihan kivan näköinen lamppu. Tällainen musta. Tää on jännittävää. Me laitettiin tuon aika matalalle. Tää lamppu osuu mua päähän, mutta mä ajattelin, että tää matto tulee tähän, niin me tiedetään, että tuo sopii vähän paremmin kuin tuo vähän matalemmalla. Siis toi lamppu sopii tähän maton kai yhteen. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, minkälaisen maton sä tässä tilaa. Ensi puraisu. Onpa jännä. Vaan kokoon. MP kommentteihin, mitä mieltä tästä matosta. Nyt vain odotellaan, että muut jutut saapuu. Puuttuu 2 pöytää, tuolit. Siinä ne onkin. Ja sitten vähän sisustetaan tätä. Ja sitten puuttuu nuo äänenvaimennimet vielä. Tai niitä ei ole vielä laitettu mihinkään kohti. Mutta tästä tulee tosi kiva. We'll be right back.
Mä sain noin verhotangot otettu pois ja sitten mä fiksailin äsken vähän maalille tohon noita, mitä ei oltu vielä maalattu siitä alta. Ja joo, uusi odottaisi, nyt pitää odottaa kyllä hetki. Mutta tuli idea, että me käydään ostaa tähän semmosen... Mikä se ritaa sen nimi on? Mikä? Sen nimi, mihin se löhötään. Säkkituoli tai joku tällainen, missä voi löhöillä. Ja yritetään laittaa tähän tällä podcast-nurkka, jos yritetään laittaa tähän seinälle tällaisen. Pitää varmaan laittaa lisää tänne sitten myöhemmin. Mutta alustavasti mun mielestä on vähän ruman näköinen, mutta pakkona olla tällä, kun täällä vähän kaikuu. Näin viikko myöhemmin jatketaan tätä meidän työhuoneen tekemistä. Elikkä meille tuli eilen tämmönen pöytä, tästä tulee podcast-pöytä ja se nyt näyttää tuolta. Ja tähän tulee vielä sitten, että mä laitan noin pari jakkarat tuohon. Ja mä toin tuohon tulosta, mä testasin toimiiks tämän, mutta ei tullut, mä en osaa käyttää sitä. Ja mä kävin nyt ostaa kaupasta uusia näitä teippejä, nää on niitä perustauluteippejä, mitkä tässä meissä lähettäis seinästä pois. Ne on ihan huonoja, nuo ei pysy, täällä kaikuu niin pahasti. Niin testataan, pysyykö noin paremmin. Mä laitan noita tohon. Toi ei oo mikään hyvän näköinen, mutta ei nyt tarviikaan miellyttää muodin kuin mun sille. Sitten mä otan muutaman tonne. Täällä kohtaa tosi pahasti kaikkea, mutta ei tällä riittää kyllä enää kaiju niin pahasti. No ei kyllä. Aika nopeasti vaikuttaa, kun heti kun jotain seinällä tai jotain. Ja tästä tulee musta. Jännä, että ne tulee tolleen erikseen, vaikka mä tilasin ne kaikki samassa. Niin... Joo, nyt odotellaan vasta kirjoituspöytään, niin sitten on kaikki täällä valmista. Meidän pienen matalan majan, se on valmis. Heti kun ovesta astuu sisään, tässä oikealla on tämmönen peili. Tästä kun jatketaan eteenpäin, niin tässä on meidän kaappitila. Täällä on tämmöisiä treenijuttuja, sitten tuolla ylempänä. Mä voin näyttää, mitä tuotteet tuolla ylempänä on, mutta siellä on kaikkea meidän yhteistyötuotteita, mistä tulisi kampanjaa. Täällä on lisää yhteistyötuotteita, jotkut jutut. Ja sit täällä on meidän kuvausjuttuja. Täältä puuttuu kyllä suuri osa. Mutta täällä niitä on. Tässä on meidän podcast-pöytä. Me ei haluta pitää sinne mikkejä koko ajan, koska se ei ole mikään kovin hieno. Niin me laitettiin tähän tämmösen kukkia. Ja matto on siis nyt tällainen. Ja lamppu on tämmönen perusmusta. Nämä saa olla tässä, koska ne ei haittaa. Nämä saa tosi pienen kasan, mutta kun Rita rupeaa kohta kuvailemaan, Niin nää pitää olla tässä valmiina jo. Sitten tuonne me tuotiin tommonen pikku. Tommonen. Tässä on meidän editointinurkkaus. Tää on kiva tämmönen yksinkertainen. Ei mitään liikaa. Tällainen. Tää on tosi kiva näköinen, kun täällä on ilta ja täällä on kynttilät päällä. Nyt ei oo päällä. Mut mä voin laittaa tähän nyt klippejä illasta. Mutta joo, sit täällä on lisää kaappitilaa. Täällä on esimerkiksi mun kaikkea takkeja. Mä oon tuonut. Sit täällä on tulostinta. Ja sit tuolla on kaikkea meidän papereita, jotka meidän pitäisi laittaa sille nätisti kansioon. Ei ole vielä käyty ostamassa. Ja sit me laitettiin nuo loput äänieristysjutut tuonne. Tää on tosi kaikuva huone. Mutta täällä ei kyllä enää niin pahasti kaiju. Pääasia, että me saatiin tästä huoneesta tehtyä sellainen huone, että tää on tosi simppeli, yksinkertainen. Ja täällä ei kaiju ääni. Niin, se oli kaikista tärkeä asia meille. Isäk, täältä on lapsilta pääsy kielletty. Mitä mieltä sä oot tästä huoneesta? Mä haluaisin kuulla, olisi sikä kiva kuulla, mitä te muut ootte mieltä. Kommentoikaa tonne alas ja voi sanoa ihan rehellisesti, mitä mieltä on. Varmasti tullaan tulevaisuudessa niin kuin jotain muutakin tänne tekemään vielä, mutta ei vielä tiedetä mitä. Mutta me sitten päivitään se tulevissa vlogeissa aina, jos jotain me tehdään tänne. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon tänne asti. Ja muista tykätä ja tilata tää meidän YouTube-kanava, niin näet jatkossakin näitä pikkukivoja projekteja meiltä ja vlogeja ja kaiken näköistä. Nähdään seuraavassa videossa, se on moi moi!